puhuu. No, kun kanssa kylässä? Okei, kädet ylös, ketkä on sä kylässä? Kädet ylös, ketkä ei oo sä kylässä? No missä te oikein ootte? Ootteeks se niinku lähialueella? Joku on Unkarilasta, sen mä näin. Kuka on mökiltä? Jotku on mökiltä. Siis tiedätkö mitä täällä meidän Pasisilla? Niilläkin on mökki täällä järven rannalla. Että tää onko aika semmonen mökkijärvi. Okei, sitten kädet ylös. Ketkä on tänään eka kertaa kattomis mun keikkaa? Melkein kaikki. Ihanaa, voi että. Nyt mulla on siis... Terve! Tuttu naama löytyi siellä. Noni. Voi, ihanaa, ekaa kertaa mun keikka, ihan mahtavaa. Tänään te kuulette kappaleita mun uusimmalta levyltä Wild Wild Wonderland, sekä esimerkiksi tuo äskeinen kappale on vähän mun vanhempaa tuotantoa. Ja seuraavana mä haluaisin laulaa teille kappale, joka muutti mun elämän. Kappale, joka aloitti mun koko Exeter, Britin Exeter taipaleen. Ketkä katsoi X-Factory? No. Saarikin katsoi silleen monta kertaa. Tää kappale on tietenkin jäänyt sen jälkeen mulle tosi tärkeiksi kappaleiksi. Ja mä haluan kertoa teille yhden tarinan muuten, jota mä en ole kertonut kovinkaan monelle. Mä olin alun perin harjoitellut sinne koeesiintymiseen ihan toisen kappaleen. Mä olin harjoitellut sitä pari viikkoa, ihan aamusta iltaan, että sitten kun mä sen saivan kaavali eteen me laulamaan, niin mä osaan sen laulun. Olin treenannut kaikki hyvin, sit päivää ennen mun lentoa mulle tulee puhelu X-Factorista. Ja siellä sanotaan näin, Saara, kun sä tuut huomenna tänne, niin tuolta sun pitää laulaa Chandelier. Mä tämän, mikä laulu? Chandelier, että apua, on puhunut sen ehkä kaksi kertaa. Okei. Ne olivat, joo, pakko laulaa se, että se sopii sun äänelle, luota meihin, mä tämän voi elämä. Kahden viikon treenit meni ihan hukkaan. Yhdessä illassa äkkiä opettelin ne sanat ja biisin ja hyvinhän siinä sitten kävi, mutta aikamoinen paine laulaa. Mutta pitemmittä puhelta mennään sisällä. Chandelier. I feel the love.
Arturista oli minusta hirveän huolissaan. Hän oli sille Saara, etpä sinä meinaa tarjota noissa vaatteissa. Haluaisin muuta hupparia farkut. Ei, kun mulla on tää mun hopeasu. Minä pidän tästä kiinni, vaikka lunta sattais. Mutta nyt mulla onkin ihan hirveä kuuma. Mutta sehän on hyvä. Ihan asia. Onko teillä kuuma? Onko teillä kylmä? Enhän kuuma. No niin, kuulkaas. Tää seuraava kappale on mun Wild Wild Wonderland -levyltä. Yksi mulle tosi tärkeä kappale. Mä menin säveltään tätä kappaletta Brightoniin, joka on tunnin matkan päästä Lontoosta. Mä asun siis Lontoossa nykyään. Tää on muuten kesäaikaa keikka Suomessa. Ainoa. Mä oon koko kesän siellä Briteissä kierrän esiintymässä ympäri Brittejä. Ja no anyway, siis tämä tarina. Niin, menin sinne studioon Brightoniin ja mun suu loksahti auki, kun mä näin, että se, ne seinät siellä oli täynnä Spice Girlsien kultalevyjä. Ja mä oon ihan hirveen Spicerifani ja mä oon lentämässä huomenna Lontooseen katsoa Spicereita. Aivan hyvä. No mut anyway, mä että miksi täällä on näitä Spice Girlsien kultalevyjä täällä seinillä? Minkä takia? Ja se mies, kenen kanssa mä olin menossa tekemään tätä biisiä, se oli katsomaan silleen, että no kun mä oon säveltänyt ne kaikki hitit. Ja mä että ei oo totta. Pääsenkö minä säveltään sinun kanssa? Ja siinä me sitten sävelettiin ja mulla oli semmonen piano siinä, jolla mä soittelin ja sit se oli sille arva mitä tuolla pianolla on muuten sävelletty ja äänitetty Wannabe. Siis Wannabe! Mä olin ihan, okei, okay, Magic Piano, tää on nyt taianomaista. Ja kyllä tästä biisistäkin tuli aika taianomainen, mulle tosi tärkeä kappale siitä, miten tärkeää olisi uskaltaa pyytää apua. Ainakin mun kokemuksen mukaan me ihmiset yritetään hirveästi pitää sellaista rohkeata hymyä yllä. Kyllä minä pärjään, en tarvitse ketään, ei tarvi auttaa. Ja sitten me yksin mietitään ja surraan ja painetaan niitä omia negatiivisia tunteita alas. Ja mä uskon, että olisi tärkeää vaan päästä kaikki tunteet valloilleen, niin ne myös auttaa. Kuulkaas niihin negatiivisiinkin tunteisiin, kun kerran vähän uskaltaa itkeä tai myöntää, että on paha olla, niin monesti se auttaa. Ja tässä kappaleessa ollaan just siinä pisteessä, kun ollaan, että nyt minä vihdoin huudan apua, en jaksa enää pidätellä näitä tunteita mun sisällä. En ole mikään tunteeton kylmä kivi. Tämä on Sirens. I can't deny it.
kanssa. Tää seuraava kappale. Tää on ehkä mun levyn oikeesti ehkä tärkein biisi. Ja tää on myös siksi tosi hieno biisi ja mun tämän kesän teemabiisi. Sillä tää biisi on valittu Lontoon Priden tunnuskappaleeksi. Iso juttu näin suomalaiselle tytölle, joka tuolla maailmalla Suomea edustaa ja yrittää saada musiikkia siellä kuuluvaksi, niin Lontoon Pride on siellä kesän isoin tapahtuma ja siellä mä pääsen tätä biisiä sitten paljon laulamaan ja sitä tullaan kuulemaan siellä hirveästi sitten tuossa heinäkuun alussa. Tämä on kappale siitä, miten me jokainen voitais olla just sitä, mitä me ollaan. Tämä on ihan musiikkivideo muuten YouTubessa. Kaupan kattoja itkemässä vähän sitten. Ai, tämä on Dance Like Nobody's Watching. In the shadows, in the background, out of the sunlight, you were hiding, instead of showing what you really like. Mutta ei ihan. Tämä kappale on sellainen, joka on kokenut saman kohtalon kuin minä.
Mä tulin toiseksi. Toiseksi UMK:ssa. Oi voi. Ei, se on hyvä. Se on hyvä juttu. Tää kappale on. On ihana rakkauslaulu, jonka mä sävelsin Ruotsissa. Muun muassa sellaisen Euroviisu huippun kanssa, joka on säveltänyt tämän Loreenin Euphoria voittobiisin. Sen kanssa tehtiin tällainen. Siinä UMK:ssa mulla oli sellainen iso domino-lappula, millä mä pyörin tälleen päälaspäin. Tänään meillä ei ollut nyt mahdollisuus tuosta dominoa tänne, mutta kuvittelette mut sitten päälaspäin laulamassa. Tämä on teille ihan ihmisen domino! Yeah.
oh so quiet. It's oh so still. You're all alone. Playing the part of me.
äärellä. Tämä on Wild Wild, no niin, montako? Wild Wild Wonderland-levyn nimikko kappale. Eli tässä mennään nyt ihan ihme maahan. Lähtee! This world turning into a stage. Don't wanna be caged if I feel demons getting down. Ihanaa, kiitos! Aivan ihanaa.
pakkohan diskolla. Niin. Ihania olette. Diskolla tähän loppuun, onko? Oliko siellä valmis? It's raining. Hei vitsi, täällä on kerrankin sopii. It's raining. Oh, saattaako enää? It's falling.